Taitaa olla oksennusvaroitusvideo. Se on vaan se yksi hetki. Eihän se voi tuntua salaa. Mitä vittu nää on? Mitä vittu nää jälkeen? Kato sun hieno se. Pitääkö sitä vielä syödä? No niin, pojat, nyt on paha tilanne. Noniin, elikkäs. Nyt me ollaan Huukissa syömässä Nagamorits-haaste. Siinä on joku 2 miljoonaa Scovilleen. Mikä se on fiilis? Siis jännittää aivan vitusti. Aivan törkeä. Siis mä en oo varmaan ikinä jännittänyt niin. Ehkä se on tää odotus pahin. Niin. Koska mä oon kuullut vaan huhuja, kuinka pahaa se on. Ja nyt sit pitää oikeesti mennä tekemään. Tuossa sai 3 tonnia TikTokissa seuraajia mun omalle käyttäjälle. Ja mä lupasin silloin, että mä teen sen. Ja mä olisin tehnyt sen yksin. Mutta me aloitin tämmönen YouTube-kanava. Meillä oli matkassa, niin nyt Takukin on täällä tekemässä. Me se kuvataan siis samalla TikTokki tästä live. Mutta täällä on yksi meikä Fajan frendi, kuka on tehnyt, niin mä luen vähän, että mitä tää on tää haaste, koska siinä oikeesti voi käydä huonosti. Ja Testotimo teki tän, niin se joutui sairaalaan. Tuntisen haasteen jälkeen aloin oksentaa. Oksensin koko yön ja ripuloin, ja se polte palasi aina takas, mutta siinä vaiheessa myös tietenkin sieramia perseeseen. Tärisin sen yön lattialla ja välissä kävin oksentaan. Oli yksi pahimmista kokemuksista, mitä on ollut, mutta kuva on seinällä. Eli siitä saa kuvan seinälle ja sitä ei tarvitse maksaa, jos se suorittaa. Mutta jos pienen vinkin haluatte, niin perkaa ne vinksit valmiiksi, me perkataan ne. Eli me ei aleta syömään niitä näin, vaan me lusikoidaan sitten ne. Sen saa tehdä. Ota luut kokonaan erille ja sekoita ne lihat siihen soosiin ja odota, että ne vähän jäähtyy. Ne on vitun kuumia, kun ne tulee pöytään. Kun ne kastuu, niin helpompi ja nopeampi niellä. Tiedät, mitä se kuumuus ja tulisuus tekee toisille. Sitten lapaat ne niin nopea naama kuin voit. Mie kävin etukäteen varmistamassa, että se on ok, hyvä juttu. Ja niitä ei kannata siis napsia näin. Niinku perusviissejä. Jos et ois tiennyt, että saa perkata, niin oisit alkanut Mä napsia. oisin alkanut vaan jyrsiin niitä. Ja se aika alkaa vasta kun ekan kerran maistat. Ja sitä saa syödä niin kauan kuin haluat. Mut siinä vaiheessa kun eka lusikan laitat suuhun, niin et pysähdy vaikka mikä on. Niin tommonen haaste kyseessä. En tiedä oikeesti voiko tästä selvitä, mutta pakko se yrittää. Ja tääkin sanoi sitten jälkeenpäin kun juttelin, niin kertoi, että oli lähes niinku päivystykseen ambulanssilla. Ei siinä. Tässä oikeesti voi käydä huonosti, jos tulee joku mahahaava. Ei siinä mitään. Tervetuloa Melojen matkaan. Tänne nyt syö Nagamorits-haaste Huukissa ja tässä olisi nyt vastuuvapauslomake. Haluatko kertoa siitä vähän? Joo. Tosiaan haasteen aikana ei saa syödä eikä juo mitään muuta kuin niitä siipiä ja sitä kastiketta. Ja sitten kun olette syönyt siivet ja kaikki kastikkeet siitä pohjalta, niin sitten minuutti sen jälkeen tämä haaste on hyväksytty. Ja sen jälkeen saa sitten syödä tai juo jotakin muuta. Ja tosiaan tämä vastuuvapautuslomake on sitä varten, että te otatte vastuun tästä hommasta, eli jos teille tulee jotain mahakipuja tai vastaavaa tästä syömisestä, niin me ei sitten olla siitä mitenkään vastuussa. Siihen vain jos laitatte paikan ja päivämäärän, allekirjoituksia, nimeä selvennyksiä. Nyt kun te teette tämän yhdessä tässä, niin saatte laittaa myös tähän samaan lappuun. Niin. Kiitos. Yes. Kiitos. Eli tämähän siis on montako miljoonaa Scovillea tää on? Monta miljoonaa tänne? Se on vähän toista miljoonaa. Eli aivan vitun tulista. Tarkkaa lukemaan. Aivan vitun About tulista. toisten. Yli miljoona Scoville. Niin jotenkin tästä pitää nyt Miljoona Scovillea. No mäpä luen nyt tämän vastuuvapauslomakkeen, eli haasteen aikana ei saa syödä eikä juoda mitään muuta, niin kuin just kerrottiin. Kaikki kana pitää syödä luista ja ytimistä, sekä kaikki kastike tulee lusikoida lopuksi. Haaste hyväksytään suoritetuksi 1 minuutin jälkeen syönnin lopettamisesta. Nagamorits-siipien syöminen tapahtuu asiakkaan omalla vastuulla. Vakuutan ymmärtämäni olevani itse vastuussa mahdollisista vahingoista ja vastaan niistä henkilökohtaisesti. Tiedostan Nagamorits-siipien tulisuuden luoma poltteen. Joten tilata vaan. Laitetaan tulemaan. Yes. Se oli tosiaan nykyään silleen, että se on 19,90 se hinta ja se on sen hintainen, vaikka se onnistuisikin. Sitten vaan tulee someen ja tuonne Feimille kuvaan. selkeä. Yes, me otan sen lapun siitä ja käyn sanomassa keittiöön, että saa suorittaa. Jatketta joutuu maksaa sitä sittenkin vaikka. Mitä se tuntuu? No, vituttaa Joutuu maksaa silti? Joo, se on muuttunut. Se kuuntelee yhtään. En pysty kuunnella. Mä pysty kuunnella vittu. Viimeiset fiilikset. Tuntuu paskalta. Daniel. Ei oo sanoja. Siis kun ei tiedä mitä vittua tässä pitää saada. Oikeesti. Tosiaan ihmiset, jos käy sillä tavoin, että me joudutaan sairaalaan, niin me oikein osaa sanoa nyt mitään. Mua on ekkaa kertaa elämässä tämmönen näinkin pieni juttu ahistaa. Se on vaan se yksi hetki. Eihän se voi tuntua niin pahalta.
eniten tässä jännittää varmaan se mitä jälkeen. Paitsi huomenna. Niin, mitä jälkeen tapahtuu, niin se voi olla paha. Nyt tulee. Oh hell no. Täältäpä tulisi taisteltavaa. Vittu mille noin haisee. Keittiöstä pyydettiin kanssa toivottamaan onnea taisteluun ja hanskat, lusikat helpottaa sitä kastikkeen syömistä siihen loppuun. Tosiaan tää on aika tujua tavaraa, niin varovasti ettei silmiin tai nenään tai mihinkään muualle, että se kyllä oikeasti polttaa. Hyvä. Ei muuta kuin tsemppiä. Sä tän saa perata. Joo, saa perata. Tyyli on vapaa, kunhan ne on syöty kaikki ne. Haistaaks se tuo haju? Ei aikaraja. Teillä on sitten ei ole aikarajaa, mutta mitä nopeammin syötiin, sitä nopeammin se ohi. Ja tosiaan tuomarista teillä löytyy tuolla sitten, että Joo. puikakkaa kohta valmiit, niin mitu kelluttaa minuutin ja sitten se on hyväksi. Joo. Hirvelee nenää. No niin, jakakaa ja tykäkkää ja kommentoikaa. Hyi vittu. No niin ihmiset, nyt aletaan perkaamaan. Eikä toista. Lihan pois. Jyrsi luuta. Tässä oikeesti paniikkikohta on niinku lähellä. Mulla on niinku... Se on sitten ihan fakta, että tuo tulee niinku kahdesta. se, niin vaikka, että sekään ei riitä. Miksi vitussa mä tähän lähdin? Kommentoikaa, pystyisitkö itse tähän? Mulla niinku pelottaa, että mulla alkaa naurattaa kesken kaiken. Menee flow, alkaa sykkeet. Vittu oikeesti. Nyt voi sanoa vielä, että ai saatana. Vittu kun on tulissuja vingyssä ja mulla sihisee perseessä. Perseestä kuuluu, että... Jesus vittu. Mä oon valmis. Ota lusikalainen. Nyt se pitää sekoittaa ja tää kaikki pitää vetää. Ja mua oikeesti ahistaa. Vittu hyvän näköistä. Mä en tiedä mitä tästä tulee. Ei silloin, en mä aio juottu tälle mukaan yhtään. Melkein tulee niinku siis refleksi, kun haistaa tätä. Mitä sulla on niinku viimeiset mietteet? Tää näyttää silleen, nyt kun tää on tässä eessä, niin tää näyttää silleen, että tän pystyy melkein jopa niinku oikeesti lappamaan, mutta ei sitä sitten tiedä miltä se tuntuu oikeesti, kun sitä alkaa syödä. Mä oltais niinku valmiita. Ei kun vittu oikeesti. Kaasupohoi. No niin ihmiset. Oota, tää nyt vittu Kiitos 3000 seuraajasta ja kiitos kun kohta 6 tonnia. Ei kun vittu oikeesti, nyt jännittää, nyt oikeesti paha. Nyt. On muuten tulista. Okei, tässä on nyt vaan semmonen mausteisuus. Mausteisuus. Tässä on mausteisuus tässä. Tänne löytynyt vitsi. Ei, niin olisiko ihan cool. Se kato ei miehistä. Se riittää. Pitää selittää, kun sillä on YouTube-video. Voiko antaa paperia? Ei, mä vittu pystyn syödä alas sitä. Rekisteröitkö sä mitään makuja? Ei kun vittu mä pystyn nielaseen. Mä pystyn nielaseen vittu. Ai vittu. Äkä pysähtykö. En pysty nielaseen. Ne vittu mä pystyn. Mä olikin pysty. Daniel. Mä olikin pysty. Tee se. Daniel cool. Mä olikin pysty. Ja älä koske silmiä. Mä olikin pysty. Ei se auta. Anna vittu tänne. Ei tuo väärin. Oli vittu pysty. Toinen luo. Hyvä Daniel. Tää on. Kun mä pystyn vittu nielaseen. Kello käynti ihan just. Hyvä Daniel. Tee se. Pitääkö sitä vielä syödä? Liet vittu. Tää on quick. Nämelläkin kello. Onks toi vittu? Joo, annan. Okei, nyt on sulla syön. Kello käynti. Saanko maitoa? Tää on vittu paha. Onko se niinku valmis? Saanko katsoa sen?
mä vittu uskalla koskea. Kyllä se näyttää. Saanko lisää maitoa? Tää on vitun paha. No miltä nyt tuntuu? Tää oli vitu paha. Tai tää on vitu paha. Mut sä kuitenkin aika coolina tässä kuitenkin. Eikö sä vieläkään juo maitoa? Puoli niin sä sitten tuon Mikun maitokupin kätteen, jos ei kerkeä. Alkaa olla hengitys vähän vaikea. Kymmenen, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja onneksi olkoon. Olette suorittaneet tehtävää. Elämäni yksi vaikeimmista asioista. Pittikö ottaa vähän paperia? No niin. Oksensiksi. Ei tullut. Anteeksi. Kiitos. Mä sattuin maha ihan vitusti. Oikeesti vittu. Tää on paha. Tää on paha tää poltti. Vittu Daku on clean äijä. Oikeesti aika siististi. Oliko liian iso köntsää sulla vai miksi? Oltiin liian iso. Mä otin niinku olla lappaa niinku suun täyteen. Daku on kyllä päällikkö äijä. Kuinka polte ikinä. Okei, ehkä pitää lähteä oikeesti vessaan, kun he varautuu. No niin, pojat, nyt on pahat. Nyt on pahat. Mikä tunnelma? Tää on ihan siis... Paniikki tulee. Mä veikkaan, että mulla ei ole lähellekään niin paha, kun mä en pysty syömään sitä. Mulla välillä tuntuu, että tulee oksennus. Vaikka sulla on vitusti tuolla sitä. Ai! Mitä vittu nää on? Mitä vittu nää jäljet on? Homman nimi on se, että... Eka oksennus on tullut. Tää kurkku on pahin. Se maku oli ihan vittu jotain next level. Mulla mennäis tulla oksennus heti toisella vai ekalla lusilla. Joo, mulla tuli kans melkein. Joo, kaikki hyvin. Mulla menee kurkku. Mieti, kun se olisi salaisesti allergeen tuolla. Pitäisikö me lähteä juomaan maitoa? Mä veikkaan, että mulla ei tuo ole niin paha ilta kuin Dakulla. Miettikää vittu niin tarkkaan, että kokeilette vai ette tätä. Ehkä tältä erää tässä huukissa. Tässä mulla on vähän semmoinen olo, että epäonnistuin, mutta mä epäonnistuin sen takia. Se alku tuntui sille, että ei tää oikeesti ole mitään. Mutta sitten kun meikä huomasi, että meikä ei pysty nielasemaan sitä yhtä palaa, kun mä oksin sen takaisin suuhun, niin se oli niinku semmonen fiilis. Sitten mä löysin, että nyt näin on ihan kuseessa. Ehkä me ollaan viisampia myöhemmin. Joo, ja tehdään tää uudestaan. Ei vaan. Hei, palataan asiaan myöhemmin. Vitusti pahenee. Vittu. Pahenee. Sattuu mahaan. Miksi meillä alkoi samaan aikaan tämä sattumaan? Sitten niinku polte. Aluksi oli ylävatta, ei semmonen kovin paha, mutta se niinku ihan yhtäkkiä alkoi niinku pahenee ja vähän Mulla niinku tuntuu, että... niinku tuonne alaspäin. Tuntuu, että sieltä haluaa joku vittu niinku repiä itseensä vittu mahasta ulos. Meikä harvo on hiljaa. Kyllä tämä hiljaiseksi vetää oikeesti. Tulee tuskahiki. My god. Vittu. Ei pitää oikeesti, nyt oikeesti paha. Nyt oikeesti vittu paha. Ai vittu. Ei vaan nyt on vitun paha.
tässä näin. Niinku tässä. Just vittu tässä nimenomaan. Mä en tiedä näkyykö vittu hiki tulee. Oh hell no. Oikeesti sattuu ihan vittuisesti. Pitääkö vaihtaa kuskia? Me ollaan höysterinä, mutta ihan oikeesti ihan vittuisesti sattuu. Oi vittu. Legit itkettää vittu kun oikeesti sattuu. Jotenkin niinku mä en osannut ajatella, että miksi niinku että tulinen, ei mulla ikinä tulinen polta heti mahaa. Miksi se nyt polttaa? Sitten jos alkaa miettiä sitä niinku oksennusta, niin mua alkaa oksettaa heti. Ei se niinku, ei pysyä yhtään paikalla. Onko sulla pusseja kotona? On. Ai vittu. Ei vittu. Ei vittu oikeesti. Älkää syökö sitä nakahaastetta. Ei natsaa. Ei päästy pitkälle. Oh my god. Tää taitaa olla oksennusvaroitusvideo. Oh my god. Se tuli legit syvältä. Oh my fucking days. No, tää mahakipu on ihan vitun jäätävä. Tää mahakipu on niinku ihan hirveä. No. Polttaa vittu. Helpottiko yhtä? Uudestaan. Helpottiko yhtä? Mahaa pikkusen. Paperi jos jees. Joo. Ota sä toi ja mene autoon, me käy ostaa meille jutska. Ei. Siellä se on. Mut joo. Daniel, tuolla koirakin on ihan hädässä, kun jätkällä on paha mieli. Ei vittu. Tuliko lisää? Ei, mä yritän saada täältä nenästä nää. Mennään tonne autoon, niin me lähdetään vittuun tästä parkkipaikasta. Jeesus. Niin mitä sanoit? ChatGPT:n mukaan se voi sattua muutama tunnin. Niin toi polte. Ai vittu ihmiset. Nyt on niinku tuskaa. Mä en halua oksentaa jotenkin. Mä vihaan oksentuista yli kaiken. Ei kyllä se lähtee nyt. Me lähdetään oksentaa. Teillä on kuva. Joo. Ei tuu. Ei! Se polttaa!
Tää mahakipu on paha. Nyt on paha. Mä oon ihan hiessä. Nyt on pakko lopettaa kuvaaminen. Nyt on oikeesti vitun paha. Hei. Oikeesti nyt pitää oikeesti miettiä, koska mä oikeesti pysty olemaan. Googleta milloin pitää lähteä, tai soittaa ambulanssi, jos on syönyt vitun tulista ruokaa, tai laita chat GPT. Tää sanoo, että jos kipu muuttuu niin voimaksi, että et pysty olemaan paikallaan, saat jatkuvaa oksentelua, verta ulosteeseen tai kipu jatkuu erittäin voimakkaana useita tunteja hakenut päivystykseen. On toi. Mitä nyt tapahtuu? Dani. Ihan vitunmoista tuskaa. Tulee semmosia kohtauksia, että sattuu ihan Ei oo ihan jees. Mä istuin sohvalla vaan näin. Hiki valuu. Mitä nyt tapahtuu sitten seuraavaksi? Mulla on siis niinku kylmä. Mitä seuraavaksi tapahtuu? Mä oon pakko lähteä johonkin, missä on 2 vessaa. Miten mä selitän sen autokyyti? Ai vittu. En mä tiedä. Aivan vitun paskaa. Eikä teille oo tullut selväksi se, että nyt on oikeesti aika paha. Niin mä käyn huomenna mutka tossa Danielin luona ja jos ei tapahdu mitään sen vakavampaa kuin että me vaan tuskaillaan, niin me nähdään sitten huomenna. Jos jompikumpi joutuu käymään päivystyksessä, niin se on kuvaushomma. Niin. Jos ei mitään se ihmeempää tapahdu, niin nähdään huomenna. Sano vielä. Ei järkeä. Miksi ihmiset tekee itselleen näin? Että tulee tämmönen. Kiitos.